Aika on tullut naeta. Aika on tullut nutta. Aika on tullut pisaraita pyhkitä. Aika se on tullut elata. Aika se on tullut surta. Aika musta on hullaa makata. Kuid missä on noorus aika? Ei ole se paastuda. Ei ole se paluda. Ei vaimu närides närtsida. See aeg on õitseda. Aeg õnne maitseda. Ja armsa kaela ümber hakata.